Ollaan saavuttu tänne Muotkatunturille ja täällä onkin valtava upea syksy parhaillaan ja on upeita värejä ja täällä on hienosti ruska lähtenyt käyntiin. Ja tää on mulle tosiaan ensimmäinen kerta nyt sitten täällä Muotkatunturin erämaa-alueella ja tosiaan valikoitu sitten siten, että lähdettiin tosta Muotkan Ruoktulta liikenteeseen ja siitä sitten joen vartta lähdettiin etelään päin. Ja tää on sitten tosi kiva, kun se on suunnistamisen kannalta tosi mukava tavallaan edetä, kun voi vaan sitten seurata sitä jokilinjaa ja sitä mukaan ei välttämättä sitä tarvii koko ajan roikkua kartassa. Ja olisi ideana tosiaan jonkun aikaa vaeltaa sitten tätä joen vartta etelään päin ja sitten olisi tarkoitus nousta tonne tunturialueelle vähän katsomaan, että minkä näköistä siellä on. Ja sieltä sitten varmaan jossain vaiheessa sitten pudotellaan takas tähän jokivarteen ja vaelletaan sitten sitä pohjoiseen päin. Ja näin ollen pysytään sitten ainakin toivon mukaan kohtalaisen helposti kartalla ja nautitaan ja ihmetellään tätä erämaa-elämää ja rauhoitutaan taas kiireisen kesän jäljiltä. Ja nyt sitten teltalla tällä kertaa tosiaan liikenteessä ja täällä onkin vähän kivinen maaperä, niin se on aina saa olla varuilla, ettei hakkaa noita telttakiiloja sitten ihan soiraksi täällä. Ja nyt mullakin sit on just se tasan 10, mitä tuohon Hillebergin tunnelitelttaan tarvitaan, niin koitetaan niillä pärjätä reissu loppuun saakka. Ja tosiaan rennoilla fiiliksillä ja ei muuta kuin etelää kohti ja katsotaan millainen seikkailu tästä saadaan tällä kertaa aikaiseksi. Ollaan saatu leiri pystyyn ja kokkailtiin tossa vähän hernekeittoa. Se oli Mimmin idea, kun hän tossa kaupassa mietti, että laitetaanko muussia ja nakkeja vai tehdäänkö hernekeittoa. Ja sit jotenkin meikäläisen laiskuus vei voitoa ja sanoi, että ei hitsi, että tehdäänkö vaan hernari, että se on super easy. Ja oli kyllä hyvä veto. Ja jonkun verran tämmösiä pikkuhötyyköitä tässä pyöriä haahuilee ympärillä, mutta annetaan heidän kotonaan touhuta mitä haluavat. Ja tosiaan ollut aika kiva päivä aloittaa tällainen pieni metsäurakka ja ollut kyllä silleen mukava, miellyttävä keli. Ja ehkä vähän lämmin vieläkin ja pitäisi viikonlopuksi vähän lämmetä lisää vielä. Ja ettei ole ihan nyt sellaiset syyskelit, mitä on yleensä tähän aikaan. Mutta kuivana pysytty ja teltta pystyssä ja tosiaan vatsa täynnä hyvää ruokaa, niin nyt voi tässä rennosti vaan tulistella illan ja rouhottua tähän pohjoisen erämaiden meininkiin ja nautiskella sitten luonnon rauhasta ja raikkaasta ilmasta. Ja ehkä
muutama kuppi teetä tästä vielä. Ja mulla on tossa tosiaan vielä iso pata porisee täynnä vettä. Et laitetaan tosta molemmille juomapullot täyteen ja siitä saadaan sitten vielä hyvät teevedet. Ja kyllä kelpaa. Nauttii ruskan väreistä. Kattellaan sitten taas huomenna lisää. Et ei muuta kuin hyvää yötä. Hyvää huomenta. Sitten olisi ensimmäinen yö takana täällä Muotkatunturella. Ja siinä vähän yöllä vettä sateli ja ei mitään sen ihmeemmin, että oikeastaan sitten tossa aamuaikana jo sen verran tässä vähän tuuli nappas kiinni, että se kuivatti teltankin jo ihan kokonaan. Ja nyt sitten tänään olisi varmasti vähän tiukempi päivä silleen fyysisesti, kun ajateltiin nyt vähän reippaammin kävellä sit tonne etelään päin. En tiedä sit yhtään mihin saakka sitä jaksaa tänään laahustaa, mutta kuitenkin sinne päin lähdetään ja ihmettelemään ja ihastelemaan taas tätä ruskan värittämää maisemaa. Ja nyt on tosiaan aamiaisen laittoa ja saa nähdä mitä sitten tuolta pussin syövereistä löytyy, mitä syödäänkään tänä aamuna, mutta varmasti jotain, mikä sitten nälän vie ainakin pois. Ja sitten vaan kimpsut ja kampsut kasaan ja sitten muuta kuin nokka kohti etelää.
Tässä sitä on nyt hetken aikaa lauhusteltu. Alkaa aika komeasti tunturit tuolla näkymään ja keli on ihan älyttömän upea, niin kyllä tässä kelpaa tallustella ja ihmetellä erämaan lumoa ja ai hitsi, noita kohti. Mä vähän epäilen, että ollaan tonne noille tuntureille varmaan sinne hollille hiipimässä ja katsotaan, jos sieltä saadaan jonkunnäköinen yöpaikka ja sitten huomenna lähdetään vähän ylöspäin sitten kattoo, että kuin ylös tonne tuntureille jalka jaksaa kiivetä. Tänne sitä ollaan päästy nyt leiripaikalle ja olikin tosi kiva päivä tänään. Pistettiin teltta siihen, tulee tuulen suunnan mukaisesti laitettu toi tunneliteltta tohon pystyyn ja tosiaan vieläkin seuraillaan tätä jokea ja siinä on oikeastaan yksi mistä mä oon yllättynyt aika paljonkin nyt täällä Muotkatuntureilla on se, että miten paljon täällä on tämmöstä käytännössä laakeeta aluetta tässä joen varressa. Et tää on tosi hieno, kun saatan teltan laitettu ihan joen viereen kiinni ja aika bueno juttu. Ja muutenkin silleen tosi järkevää maastoa kulkee ainakin tähän saakka. Ja tuolla upeasti vielä sit aurinko laskee tonne tuntureitten taakse ja valtava upea paikka kyllä. Ja tänään tuli ehkä tarvottua joku ehkä 10-12 kilometriä, mikä oli tosi easy, koska me lähdettiin joskus ehkä siinä about 11 korvilla. Ja sitten leiriin ruvettiin laittaa pystyyn varmaan 5 tuntia, 6 tuntia myöhemmin sitten. Ja käytiin tosiaan myöskin siinä Lahtisen kämpällä oli hieno päästä siinä piipahtamaan ja vähän tutustumaan siihen historiaan, miten hän on sit tosiaan silloin aikanaan hiukan ennen jatkosotaa valmistunut sitten opettajaksi ja siitä sit tie kävikin sitten sotaan ja sen jälkeen käynyt paljon sitten Inarin muuton jälkeen täällä sitten
pohjoisessa kalastamassa ja se oli myös aika hauska pikku sellainen trivia siinä, kun mietin just sitä, että miksi se on niin pieni se mökki, niin kun ei ole vaan ollut oikeastaan isompia puita saatavilla. Et se on tehty just sen kokoiseksi, mitä puun pituus on antanut myöden ja on kyllä makea ja hieno päivä kyllä. Ja kovin tuulee. Katsotaan sitten mitä huominen tuo tullessaan ja varmaan ainakin lisää lämpöä, jos ainakin noi sääennusteet pitää paikkansa ja päästään vähän kipumaan ylös ja katsoo miten reisissä riittää potkua. Mut sitä ennen on kiva viettää iltaa tässä ja nauttia vähän teltan suojissa. Hyvät yöunet. Näistä ollaan reissun päälle taas päästy ja viime yönä tuli nukuttua varmaan joku 10 tuntia. Mulla oli jonkun verran vähän semmoista hartia pääsärkyä. Ei oo taas hetken aikaa kantanut mitään järin painavaa rinkkaa, että mitä tuo lähiretkeilykin, niin kyllä se vaan kun on sitä ruokaa ja muuta niin paljon vähemmin tietyllä tavalla, niin ei se aina anna sitä ihan samaa painoa tonne hartioille. Ja nyt sit tosiaan olisi tarkoitus lampsia vähän ylemmäs. Käydään kattoo vähän miltä tuolla tunturin rinteellä näyttää ja toivottavasti maisemat aukeaa sieltä, ainakin keli on ainakin viimeisen päälle. Ja nyt sitten tosiaan töppöstä toiseen eteen, käydään siellä huipulla ja siellä sitten pullakahvet ja teet ja jossain hienossa paikassa ja sit pikkuhiljaa sieltä rinteeltä taas tänne joen varteen ja etsimään jonkunnäköistä järkevää leiripaikkaa. Varmasti kiva päivä tiedossa.
Ai hitsi, mikä paikka löytyi tästä. Ollaan kiipeämässä ylöspäin ja valtava upea tällainen pieni lampi kautta järvi löytyi tästä tunturin rinteeltä ja aika bueno. Mä tosta äsken kurkkasin, että siitähän olisi voinut melkein vaikka pulahtaa, jollei olisi tällainen vilukissa, mutta ehkä joskus keskellä heinäkuuta, jos toi järvivesi olisi semmonen sopiva +23, niin meikäläinenkin voisi sitten uskaltautua sinne, mutta hitsi on makea paikka. Taustalla näkyy meidän kohde. Sinne mars! Näin sitä ollaan nyt huipulta selvitty tänne alas ja täytyy sanoa, että oli kyllä ihan huikeen komeet maisemat. Et ne kyllä yllätti siinä jo puolessa välissä matkaa, kun kiivettiin ylöspäin. Et se oli kyllä tosi upea, kun se on niin korkea se tunturi, niin siitä pystyi sit näkemään aika reippaastikin vähän joka suuntaan. Ja oli kyllä hieno kokemus päästä siellä ylhäällä käymään. Ja siinä tosiaan oli kyllä hieno sen hiekkasärkän yli lähteä siitä sitten käppäilee pikkuhiljaa sinne tunturin huippua kohti. Ja mitä ylemmäs luonnollisesti mentiin, niin sen kivikkoisempaa siitä tuli, mutta täytyy sanoa, että mitä itse on noita tuntureita kiivennyt tässä elämän varrella, niin toi oli kyllä yksi miellyttävimpiä nousuja kyllä pitkään aikaa. Ja sen huomasi, että siinä jotenkin sellainen ehkä semmoista ihan järkyttävää kivikkoa ei niinkään ollut. Että pääsi semmosia isompia kiviliuskoja kävelemään ja oli kyllä tosi miellyttävä kävellä. Et voin kyllä lämpimästi suositella, että jos haluu lähteä johonkin vähän maisemia kattelemaan, niin täältä sitten siitä Peltojärven vierestä löytyy kyllä komeata tunturia. Pääsee vähän ihastelemaan ja oli kyllä komea ja iso myöskin se Peltojärvi itsessään. Et se oli kyllä vähän alkuun mietittiin, että jos ollaan muutama päivä kauemmin reissussa, niin oltais voitu sitten kiertää sieltä Peltojärven eteläpuolelta, missä on ne upeat hiekkarannat. Mut nyt sitten tällä kertaa päätettiin, että käydään vaan huiputtamassa ja tullaan takas ihmettelemään elämänmenoa tänne jokirantaan. Ja ainakin tällä hetkellä se vaikuttaa enemmän oikealta päätökseltä. Et se on ilmeisesti ainakin ennusteiden mukaan huomenna pitäisi sit rupea vettä satamaan ja siitä ei tiedä sit kuinka kauan se sataa. Sikäli mikäli ollut kyllä hirmu hyvä tuuri näiden kelien kanssa. Ja on se sit vaan lounasta tauluun ja sitten matka jatkuu seuraavaan yöpaikkaan.
Oho. Tänään onkin ollut aika tiukka päivä. Käytiin tosiaan ensin huiputtamassa se peltoaivi siitä ja sitten siitä ollaan sitten jatkettu tätä jokivartta ja siinä ilmeisesti meneekin muutama eri linja siinä jokivarressa ja ilmeisesti osan matkaa ainakin tultiin eri linjaa, koska mä en ainakaan muista ihan tarkkaan, että sellaisia kohtia olisi ollut tuossa menomatkalla. Ja nyt sit kello mahtaa olla varmaan jossain 6:30, veikkaisin. Niin kyllä sit kun ennen 11 lähdettiin liikenteeseen, 8 tuntia käytännössä taas oltu oikeastaan pelkästään jaloillaan, niin kyllä sen huomaa, että kyllä se rupeaa selkeästi tuolla kantapäissä tuntumaan ja hiukan hartioissakin toi ringan kantaminen. Ja siitä on kyllä aika bueno, että on niinku kunnon vaelluskengät, että se kyllä helpottaa hirvittävän paljon tällaisessa kivisessä ja metsämaastossa, kun on raskas kantamus, niin kyllä ne kunnon vaelluskengät vaan antaa sit niin paljon enemmän tukea tonne jalkoihin. Ja tosiaan komia on päivä ollut, tosi lämmin ja siinä oli, varsinkin kun sinne tunturille kiivettiin, niin siinä oli kyllä aika tiukka, kun se tuuli valtavan kovaa, mutta heti oikeastaan kun tultiin sieltä alas, se tuuli vähän himmaantus. Ja mä en varmaan valehtele, jos mä sanon, että täällä on varmaan ollut lähes 20, jopa ylikin 20 astetta lämmintä, mikä on tosi outoa ehkä syyskuuksi. Ja nyt sit tosiaan leiri pystyy, sen jälkeen saa päivällisen laittaa, ottaa rennosti vaan ja tehdä sitä, koittaa vähän huoltaa mies kondikseen ja Mimmi koittaa sit parhaansa mukaan saada itsensä yöaikaa siihen kuntoon, että saadaan sitten vielä toi huominen ryykästy tosta alta pois ja jättäydyttiin vielä vähän tarkoituksella tänne vähän pitemmän matkan päähän, että riittää huomisellekin sit vielä ihan reippaasti kävelyyn ja kaikin puoli ollut kyllä huikea siistiä tähän saakka ja nyt ei muuta kuin iltatoimiin mars.
Hyvää huomenta. Ollaankin herätty tällaiseen aika tuuliseen aamuun ja heräilin tossa jo aamuyöllä siihen kun tuuli tuli tosta yli, niin kyllä se aikamoista huminaa pitää ja pilvet liikkuu valtavan nopeasti, ne on tosi alhaalla ja en tiedä yhtään, todennäköisesti sieltä kyllä jonkun sortin vesisatei tänään tulee. Ja meillä oikeastaan suurimpina suunnitelmina on aamiaisen laitto ja sitten kun aamiaiset on viritetty, niin kimpsut ja kampsut kasaan ja rykästää sitten viimeinen setti vielä sitten tonne tämän reitin loppupisteeseen ja sieltä sitten autokäyntiin ja seuraaviin seikkailuihin. Ja on kyllä ihan valtava hieno paikka kaikin puolin ja voin kyllä lämpimästi suositella, että jos haluaa hienoja tunturimaisemia tulla ihailemaan, niin tänne Muotkatunturille kannattaa tulla kyllä. Ja täältä tosiaan hiukan näiltä pohjilta löytyy jonkun verran tällaista metsää, on sitten mäntyä ja tuollaista koivua kasvaa vähän siellä sun täällä, niin pääsee hiukan tuulensuojaan myöskin tarvittaessa. Ja meilläkin tällä kertaa oli sitten risukeitin mukana juurikin sitä varten, että kun sen tiesi, että välttämättä täällä ei sitä puutavaraa ole ihan niin järjettömiä määriä, niin pystyy sitten maksimoimaan sen tulen tehokkuuden. Ja vaikka meilläkin kaasupoltin oli mukana ja aika reippaasti myöskin kaasua varmuuden varalta, niin silti ollaan saatu valtaosa ruuista kokkailtu ihan sitten noitten maasta löytyneiden risujen kanssa. Ja tosi helppoa ollut kaikin puolin suunnistaa. Se on ollut varsinkin tästä, kun tuosta Muotkan ruoktulta kun lähdettiin, niin ei tarvitse kun seurailla oikeastaan jokea ja jossain vaiheessa tulee tunturit vastaan. Niin niitä on aika helppo pitää sellaisena indikaattoreina, että missä tää sit oikein pyörii. Mut on kyllä, jäi tosi hyvä maku suuhun. Ja oikeastaan myöskin sen takia, että ollaan pysytty rutikuivana, että muutama tippa tullut öisin vettä, mut sepä ei haittaa tuo teltauumenissa. Ja nyt ei muuta kuin kimpsut ja kampsut kasaan ja lähdetään kävelemään viimeinen etappi sitten meidän reitiltä. Ja huikein kivaa kun katsoit tämän videon ja on kyllä ollut itselle tosi hyvä fiilis kuvailla näitä. Täällä on ollut tosi kuvaukselliset maastot ja kelit viimeisen päälle, niin tälle valokuvaajan sielulle tekee kyllä hyvää päästä vähän filmaamaan ja räpsimään kuvia näistä seutuvista. Ja kyllähän se pohjoisen ruska aina upea on. Ei muuta kuin kivaa syksyä sinne kaikille ja toivottavasti päästään nauttimaan talven hienoista seikkailuista.